Olemme täällä Kuortaneen järvellä Osmo Aution kanssa ja Osmohan on aloittanut Envitec-Policella työnsä vanhempana asiantuntijana 1.8. Ja Osmo on maatilan talouden grand old man. Hänellä on yli 3 vuosikymmenen kokemus maataloudesta. Nyt päästämme Osmon vauhtiin kertomaan, miten tämä kaikki tapahtui, että miten olemme nyt Envitec-Policella näin onnellisessa tilanteessa, että Osmo on meillä aloittanut. Kyllä täytyy sanoa, että kaikki ne arvot, myöskin missiot ja näkymät, mitä minulla on ollut suomalaista maataloudesta ja yleensä maatilojen talouden ja tuotannon toiminnasta, niin ne istuvat täysin yksin siihen, mikä on myös Envitec-Policin tavoitteet ja arvot. Oli erittäin helppo istua tähän samaan kelkkaan tämmöisen porukan kanssa. Se, että kokemusta itse asiassa on oikeastaan vuodesta 1975 lähtien, jolloin minä lähdin nuorena noviisina Helsinkiin opiskelemaan ja siihen aikaan jo sitten taloutta sekä IT-maailmaa, eli siihen aikaan puhuttiin ATK-maailmasta. Ja sieltä sitten ajauduin pikkuhiljaa takaisin kotitilalle ja siitä lähti sitten myöskin tämä viljelijänä toimiminen. Sitä kesti käytännössä 95 vuoteen asti. Sen jälkeen on touhuttu sitten Helsingin yliopistolla, 3 vuotta toiminut palkkatöissä ja projektinjohtajana, sitten 5 vuotta Cortesjärven osuusmeirin toimitusjohtajana ja 3 vuotta Hirsitalotehdas Maahongan toimitusjohtajana ja sen jälkeen vuodesta 2007 lähtien puhtaasti itsenäisenä konsulttina. Maatilojen talous on tullut pääsääntöisesti tutuksi omatoimisen tutkimisen kautta. Ammattikorkeakoulussa on tietysti asiaan perehdytty 4-5 kappaletta erityiskursseja, joissa on myöskin syvennetty osaamista, mutta ennen kaikkea tämä meidän ohjelmistoprojektit, joka aloitettiin 2004 Suonentiedon kanssa, niin sieltä on tullut se syvin osaaminen, että millä tavalla maatilojen talous, mihin se perustuu, mitkä asiat vaikuttavat toisiinsa. Sieltä on tullut se osaaminen ja käytännön kokemusta käytännössä suurin piirtein noin 1000 tilalla käynyt tekemässä laskelmia. Tähän meidän nykyisiin ohjelmistoihin nojautuen, eli niillä tehnyt myös talouden selvityksiä maatiloille ja noin 1000 maatilalle Suomessa ympäri Suomea, idästä länteen, pohjoisesta etelään. Käytännössä melkein kyllä joka maakunta on varmasti tutuksi tullut. Olet todennut, että maatilojen menestys on sinulle kunnia-asia, niin oliko näin, että 6000 emäntää tai isäntää olet tämän 34 vuoden aikana auttanut, niin onko sieltä tullut sellaisia pitkiä ystävyyssuhteita? Itse asiassa juuri näin se menee. Itse asiassa tuo 6000 tulee siitä, että me vuonna 1995 aloitettiin yhteistyö Suonentiedon kanssa ja mä siinä 3-4 vuotta ihan päätyökseni koulutin viljelijöitä talouteen ja silloin tuo aikaan tuli tämä uusi sitten maatilojen tämä agrineuvos eli peltoviljelyohjelmistot, niin niitä koulutettiin käytännössä semmoinen 4-5 vuotta ihan jatkuvalla syötöllä ja silloin noin 6000 viljelijää kävi suoraan minun kätteni kautta, opetteli taloutta ja sitten peltoviljelyn niksejä siinä. Siitä tulee tuo 6000, mutta käytännössä siis noin 1000 tilalla olen käynyt ihan puhtaasti tekemässä laskelmia ja kyllä olet aivan oikeassa. Minulla on äärettömän paljon ystäviä ja tietääkseni en ole onnistunut yhtä ainutta tilaa sillä lailla suututtamaan, ettenkö olisi tervetullut kahville koska hyvänsä. Mutta edelleen se, että kun mennään sinne tilatasolle, niin sehän perustuu äärimmäisellä kättelyllä aina luottamukseen. Ja se, että ei mennä sillä lailla tilalle, että heippa minäpä tässä nyt tuli ja mitä kuuluu ja sitten lähdetään purkamaan asiaa. Se saattaa mennä tunti ensimmäisenä, että siinä puretaan ihan yleisiä asioita, tutustutaan toisiinsa ja sun pitää voittaa se tilan luottamus ensin itsellesi. Ja kyllä, minulla on tiloja, jotka on jo 30 vuotta olleet minun asiakkaita ja viimeksi eilen olin tilalla, jossa sanottiin, että tästä muuten Osmo alkaa meidän yhteistyö. Siis kyllä siinä yleensä mä vaan naurahdin, että ei siinä kyllä tuppaa käymään. Mutta näistä 6000 asiakkaasta, niin edelleen sieltä 30 vuoden takaa tulee vieläkin puhelinsoittoja, että mä olin silloin kuule siellä yhdessä paikassa, niin mä olin sun kurssilla silloin se 2 viikon jakso. Muistatko? Ja sitten vielä palataan nyt tähän ihan tuoreeseen asiaan, että tosissaan Envitec-Policella aloitit vanhempana asiantuntijana ja se, että nyt tuot mukana nämä mittavat verkostot ja tämän piinkovan osaamisen maatilan taloudesta, niin miten nyt on lähtenyt? Sulla on
yksi työviikko takana, niin miten se on nyt lähtenyt käyntiin? Joka kerta kun puhelin on soinut, niin on toivotettu erinomaista hyvää matkaa ja kehotetaan erinomaisen hyvän valinnan teet. Envitec Police istuu tähän meidän toimintaan, kuin myös Wiklisoft yhtä lailla tähän kokonaisuuteen istuu niin kuin nenäpäähän, että tämä oli aivan mielettömän hyvä osuma. Ja se on nyt huomattu jo tässä viikon aikana, että oikeastaan pitkin kesää, että niin käytännössä kun tavoitteet ja visiot ja arvot on ihan samat, niin kyllä semmoisessa on helppo lähteä eteenpäin. Eli kerrotaan nyt tässä kohtaa lyhyesti tämä yritysfuusio, eli olit toimitusjohtajana ja perustajana Autiomatissa ja sitten on myös tämä Wiklisoft, niin ne nyt sitten sulautuu Envitec Policeen, niin kerrotko ihan lyhyesti tästä? Joo, Autiomatilla on 34. toimintavuosi meneillään ja Wiklisoftilla se on perustettu 2015, eli siellä nyt tulee sitten 9. vuosi jo meneillään. Molempien toimitusjohtajana olen ollut nyt koko sen ajan, mitä on Autiomatilla myös hallituksen puheenjohtajana ja Wiklisoftissa hallituksen puheenjohtajana Ala-Haavisto Hannu. Wiklisoftihan on puhdas ohjelmistotalo ja sitten Autiomat Oy on taas konsulttitalo, joka hyödyntää sitten näitä olemassa olevia ohjelmistoja. Ja jos nyt tässä joku vielä rupeaa miettimään sitä, että niin kannattaako vanhaa miestä ja ratsua enää hyppöttää tämmöiseen selkään, niin minä nyt kerron sitten kaikille kuulijoille myös sen, että niin minä arvostan valtavan isosti sitä tilannetta, minkä tässä Envitec Police minulle tarjosi. Eli tämä lähti siitä ajatuksesta, niin kuin Arfmanin Mika se minulle sanoi, että tuo valtava osaaminen, mitä sinulla on korvien välissä, se pitää saada siirrettyä seuraaville henkilöille ennen kuin sinä poistut tästä näyttämältä kokonaan. Ja se oli oikeastaan semmoinen seikka, joka puri niin kovaa, että siinä ei kohtaa voinut muuta kuin tarjota kättä. Että tämä oli erinomainen tarjous, tähän minä haluan tarttua. Eli käytännössä voin sanoa, että minä en varmasti vie kenenkään työtä enkä työpaikkaa. Minä luon uusia työpaikkoja tuleville henkilöille ja uusille laskijoille ja varmistan sen, että se osaaminen, mitä korvien väliin on 30 vuodessa kertynyt, niin se siirretään nyt seuraavan 3 vuoden aikana uusille tekijöille, joista tulee Suomen parhaita laskijoita. Hienoa. Ja nyt voidaan paljastaa kaikille, että Osmohan täyttää nyt ihan lähiaikoina 70 vuotta. Eli hienoa, että meillä on aloittanut uusi henkilö töissä, joka on näinkin kokenut, ja vielä virtaa tuntuu riittävän. Eli olet kiteyttänyt, että maatilojen kannattavuus ja sitten on maksuvalmius, sukupolvenvaihdokset, eli ammattislangilla puhutaan SPVstä, ja sitten meillä on myös nämä ongelmatilat. Niin kerrotko, mitä nämä osa-alueet pitää sisällään? No pääsääntöisesti tänä päivänä tehdään maatilojen investointiin liittyvät kannattavuus- ja maksuvalmiuslaskelmat. Ne on olennainen osa sitä. Onko tähän investointiin järkevää lähteä ja kestääkö kimmet ja kammet sen koko kuvion? Se menee silloin maatilojen käytännössä kannattavuusmaksuvalmiuden alaisuuteen, rahoitussuunnittelut sinne mukaan, rahoitusneuvotteluja käydään, erilaisia suunnitelmia, vaihtoehtolaskelmia. Sitten on tuotantosuunnan muutokset, niiden selvittelyjä tehdään. Käytännössä sukupolvenvaihdokset, niitä on tässä, taisi olla jopa yhtenä vuonna, että mä tein 5% Suomen kaikista sukupolvenvaihdoksista. Niihin on paljon tehty ja nyt on niin kuin erityisbravurialueena on yhtiömuotoisten maatilojen sukupolvenvaihdokset, jossa sitten vaaditaan jo ihan selkeästi erityisosaamista. Erittäin mielenkiintoinen alue. Sitten yhtiöittämisiä. Varsinaisesti minä en tee itse yhtiöittämisiä, että mä aina selvitän, että minkälaisia vaihtoehtoja on ja onko yhtiöittämisessä järkeä, mikä on se oikea ajankohta. Ja sitten on tietysti nämä ongelmatilat, millä nimellä niitä nyt kukin sanoo, mutta niiden määrä on tasaisesti kasvanut tässä viimeisen 10 vuoden aikana ja se on lähtenyt sieltä käytännössä 2010 vuodesta lähtien. Melkein sanotaan, että viikoittain tulee yhteydenottoja ja se alkaa suurin piirtein, että tuu apuun. Että me ei enää selvitä tästä ja niin se on äärimmäisen taitavaa työskentelyä, siinä pitää olla vähän psykologista silmääkin, että ei mene möläyttelemään ihan mitä sattuu. Meidän pitää osata asennoitua sen maatilan sen hetkisen tilanteeseen ja se on yleensä vaikea. Ja silloin pitää mennä hyvin kielikeskellä suuta, ettei aiheuta sitten siellä semmoisia tilanteita, että siitä saattaa seurata jopa pahimmillaan ihan tragedia. Jos saisit toimia yhden päivän yksinvaltiaana, niin onko joku asia, jota muuttaisit tässä yhteiskunnassa maatalouteen liittyen?
Tässä on 3 tärkeää sanaa oikeastaan. Niin kuin Antti Herlini aikoinaan minulle antamassa haastattelussa sanoi, että maatilan talouden pyörittämisessä on 3 tärkeää seikkaa. Niistä tärkein on talous, toiseksi tärkein on talous, kolmanneksi tärkein on talous. Minun sydäntä lähellä olisi ehdottomasti se, että millä me saisimme talouden opit juurrutettua niin syvälle kaikille viljelijöille, erityisesti nuorille aloittaville viljelijöille, että ei tehtäisi virheitä. Maatiloilla tuotannon pyörittäminen, ne on pienistä katteista kiinni, eli liikutaan hyvin ahtailla marginaaleilla ja silloin ei ole varaa virheisiin. Ja silloin pitää tehdä pääsääntöisesti aina oikeita ratkaisuja, vaikka se on käytännössä, ajatellaan nyt siis ihan luonnon kannalta, niin ei kukaan pysty tekemään jatkuvasti aina oikein. Mutta että sanotaan näin, että jos teet enempi oikeita ratkaisuja kuin vääriä ratkaisuja, niin se varmasti menestyt. Mutta kun on tiloja, jotka tekee enemmän vääriä ratkaisuja kuin oikeita, niin tähän minä haluaisin, se on yksi haaveeni ollut kautta aikaan, että tähän kun saataisiin kehitettyä järjestelmä, millä tämä oppi juurrutetaan sinne tiloille, että ne välttyisivät niiltä vääriltä ratkaisuilta. Sanotaan, että sitten minä olisin valmis siirtymään sivuun. Hei, kiitos tästä haastattelusta, Kiitoksia. Osmo. Kiitoksia.